Tervetuloa KRS-foorumiin. Me olemme täällä Vivamon särkyneen sydämen kirkossa. Ja kanssani täällä on tammikuussa Vivamon johtajana aloittanut Elina Vettenranta ja Vivamon Raamattukylän ohjaaja Matias Nyman. Minun nimeni on Terhi Rajala ja toimin Kansanraamattuseurassa liiketoimintajohtajana. Meillä on tarkoitus tänään jutella vähän Vivamon tulevasta kesästä ja antaa myöskin sinulle sellaisia hyviä vinkkejä, mitä täällä tapahtuu. Mutta näin alkuun me palataan vähän tuonne helmikuuhun. Vivamo nimittäin viettää tänä vuonna juhlavuotta, 70 vuotta. 70 vuotta sitten helmikuussa Kansanraamattuseuralle luovutettiin Vivamo ja siunattiin Kansanraamattuseuran käyttöön. Mitä Matias ja Elina, mitä teille on merkinnyt Vivamo? Näin niin kuin ihan henkilökohtaisesti. No joo, hyvä kysymys. Mä oon alkanut kulkemaan täällä ihan jo pikkutyttönä, koska mun vanhemmat on ollut Kansanraamattuseuran työyhteydessä. Sama juttu. Niin, meillä on sikäli vähän se sama juttu, että täällä on niinku juoksenneltu ja menty, että on ollut semmoinen niinku, vähän niin kuin toinen koti monesti. Täällä on vietetty leirejä ja raamattukonferensseja ja sitten tietysti aikanaan oma ripari ja ollut isosena. Tämä on ollut semmoinen niinku yhteisöllisyyden, kohtaamisen paikka, turvallinen paikka olla, missä on ihania tuttuja ihmisiä, siis muitakin kuin omat vanhemmat, just vaikka Nyman, Maija ja Hannu on ollut täällä ja monia muita, ketä nyt taas on sitten uudelleen saanut kohdata se turva, mikä heistä heti niin kuin huokuu, niin just kertoo siitä, että miten ne on luotu täällä niin kuin vuosien varrella ne suhteet. Ja totta kai sitten niin kuin se riparin jälkeen niin kuin se semmoinen oma hengellinenkin tie on siinä täällä saanut kasvaa ja alkaa ja särkyneen sydämen kirkossa on saanut hiljentyä ja rukoilla ja itkeä ja kokea yhteyttä ja monenlaisia tunteita. Tämä on ihana paikka. Ihan niin kuin samoja ajatuksia. Sanoit niin kuin samoja, mitä itse ajattelen. On niin kuin siinä samassa porukassa sun kanssa ollaan vietetty täällä koko perheenä, veljesten ja vanhempien kanssa ihan lapsesta asti. Aikaa. Mulle Vivamo on semmoinen paikka, jossa koetaan semmoista niin kuin tätä ohutta ilmastoa. Tämä on ollut semmoinen sanonta Vivamosta, että täällä on tavallaan semmoinen niin kuin näkymättömän ja näkyvän maailman semmoinen vahva yhteys. Tämä on semmoinen paikka, jossa ihmiset saa jotenkin tulla lähelle pyhää. Ja tämä on myös niin kuin semmoisessa oman työnteon tekemisen meiningissä niin kuin semmoinen tavoite, että on olemassa maailmassa semmoinen paikka niin kuin Vivamo, jossa sä voit kohdata jotain, joka se on, no se on Jumala, mutta sitten sä löydät sen myös niin kuin toisista ihmisistä. Sä löydät yhteisön, sä löydät yhteyttä. Ja parhaiten sen niin kuin näkee siinä, että niistä ihmisistä, jotka tänne tulee, ne vapaaehtoiset ja sitten ne vieraat muut, niin sä näet niistä jotenkin sitä olemuksesta, mutta ennen kaikkea kasvoista sen. Ja se selittyy parhaiten sillä, että ei niinkään, että me ihmiset ollaan saatu jotain aikaa, vaan että täällä oleva vapaaehtoinen tai vieras on saanut kohdata jotain, joka muuttaa hänessä jotain. Minulle Vivamo on tämmöinen suuri paikka, jossa etuoikeutettuna saa työskennellä, mutta täällä kuitenkin toimii semmoinen meitä vahvempi niin kuin elementti. Niin, siellä Vivamon historiikissakin sanotaan tämä thin place, ja sitten tuodaan siinä vahvasti esiin myöskin rukouksen paikka. Et Vivamo on ollut kautta vuosikymmenten rukouksen paikka. Ehdottomasti. Täällä on varmaan joka neljä Vivamon tontilla on paikka, jossa on joskus rukoiltu. No Elina, sä oot ollut nyt uudessa hommassa muutaman kuukauden, niin millä mielellä sä olet tällä hetkellä? No mä oon tosi hyvillä mieli, just tosi itse asiassa Matiaksen kanssa aamukahvilla vähän jaoin niitä ajatuksia, niin että
just tämä, mitä Matias äskenkin sanoi, siis tämä valtava joukko, mikä tässä Vivamon ympärillä pyörii, nämä Vivamon ystävät ja kummit ja entiset työntekijät ja kaikki, jotka on tosi sitoutuneita tähän, niin se on ihan valtava voimavara tässä munkin työssä, ja kun mä tähän tulin, niin on semmoinen tosi kannettu olo. Tietysti koen, että Jumala on mut tähän johdattanut ja hän itse valmistaa polut ja kantaa, mutta myös tämä ihmisten valtava jotenkin tuki ja rukous ja semmoinen, niin mä oonkin tosi kiitollinen joka päivä, niin kun, että mä saan olla tämmöisessä työssä. Säkin vähän nyt herkistyt, sä oot ollut kans ihana esihenkilö tässä. Kiitos. Kyllä, et hyvä tähän työyhteisöön on ollut tulla siis niin kuin ihmisten takia ja Jumalan johdotuksen takia. Ja paljon töitä, siis en kiellä, ettenkö olisi väsynyt työpäivän jälkeen ja selkää kolottaa ja kaiken näköistä tämmöistä, mutta niin, mieli on tosi hyvä. Ja me ollaan tosi iloisia, että sä oot täällä Vivamossa johtajana. Kiva kuulla. Tuossa Elina totesi, että hänet on johdatettu tänne Vivamoon, niin Matias, sulla sitten vuosia on jo huomattavasti enemmän kuin Elinalla kuukausia, niin miten sut johdatettiin Vivamoon? Mähän aloitin sitten niiden oman nuoruusvuosien jälkeen ja nuorisotyössä ja opiskelijatyössä ja sen jälkeisen tauon jälkeen, kun palasin takaisin tänne kotiin, niin mä aloitin itse vapaaehtoisena sitten Raamattukylässä, ja siellä sitten opin, että mikä on Raamattukylä ja millä tavalla siellä asioita tehdään. Niin siitä pikkuhiljaa, siitä on 2006, kun mä tulin Raamattukylään. Samana vuonna, kun mut kruunattiin tangokuningattareksi. No niin. Meillä oli vähän erilaiset polut. Mähän menin tuolta mutkien kautta. No joo, täällä ei mennä kruunata mihinkään, mutta me ollaan kaikki kuninkaallisen sukua kuitenkin. Kyllä. Mutta siitä asti on ollut mukana Raamattukylän toiminnassa, ja sitten oliko 2011 tai 2012, kun sain sitten koko Raamattukylän vastuulleni, niin siitä asti olen vetänyt sitä joukkoa sitten. Niin, teillähän ei ole ihan vielä juhlavuosi. Tänä vuonna on 19 vuosi, että juhlavuotta sitten vasta vuonna 2025, niin kuin Kansanraamattuseurankin juhlavuotta vietetään. Joo. Silloin, niin mitä haluaisit nostaa nyt esiin tulevasta kesästä, vai haluatko palata vielä vähän tuonne pääsiäiseen? Pääsiäisestä ei ole pitkä, me eletään edelleen pääsiäisaikaa ja pääsiäisvaellukset on takanapäin. Ne on takana, ja niistä jäi taas semmoinen voimavarapankki tuonne harteille, että sen avulla taas jaksaa kyllä tehdä uutta näytelmää. Meillä oli loistava 36 vapaaehtoista erilaisissa tehtävissä tekemässä Jeesuksen kärsimysnäytelmää täällä ulkona, ja se oli kyllä onnistunut kaikin puolin. Ja siitä me saatiin niin kuin yhdessä iloita täällä Vivamossa, että väkeä tuli, oli täydet katsomot ja kelikin oli suotuisa. Sitten heti pääsiäisen jälkeen tuli 20 senttiä lunta tänne Vivamon tontille, niin silloin olisi ollut vähän erilaista esittää sitä näytelmää. Kesää kohti me mennään, ja ollaan menty jo viime syksystä lähtien, ollaan valmisteltu uutta näytelmää, Rohkea Tuomas, Anna-Mari Kaskisen hyvä käsikirjoittama näytelmä, ja laulujen sanat on myös hänen käsialansa. Se projekti on hyvin liikkeellä, siinä pala palalta, saadaan sitä valmiiksi. Se on musiikit on sävelletty ja nyt niitä sovitetaan, ja sitten samaan aikaan rekrytoidaan esiintyjiä, tuolla Johanna tekee paljon töitä sen eteen, ja sitten alkaa puvustuksen osuus. Siinä on monta eri palaa, niin kuin teatterissa on kaikki osa-alueet, mutta se mikä tässä Rohkea Tuomaksessa on semmoinen uusi mielenkiintoinen juttu on se, että perimätieto kertoo sen, että Tuomas sitten lähetettiin Intiaan julistamaan sitten niin kuin Jeesuksesta, ja siellä edelleen siis tänä päivänäkin on tämä Tuomas kristityt, jotka on siis todennäköisesti yksi niitä vanhimpia niin kuin kristillisiä yhteisöjä, jota maan päällä on. Siis virallinen on, tieto on se, että 50-luvulla Tuomas meni sinne länsirannikolle Keralan alueelle, mutta sitäkin varhempaa tietoa on tullut esiin, että jo 40-luvulla, eli ehkä vajaa 10 vuotta Jeesuksen kuoleman jälkeen ja ylösnousemuksen jälkeen, niin Tuomas olisi ollut jo Intiassa kertomassa. Mielenkiintoista. Ja tästä me tehdään sitten niinku näytelmää. Ja siinä näytelmässä on myös vähän tämmöistä intialaissävytteistä asusteissa, lavastuksessa ja musiikissa. Että erittäin mielenkiintoinen kyllä näytelmä on tulossa.
Niin, ja nyt katselijoille hyvä vielä kertoa se, että rohkea Tuomashan on siis varmasti opetuslapsi Tuomaksesta, joka oli epäilevä Tuomas. No tämä on joo, nyt kun mä oon taas lukenut Anna-Marin tekstiä, hän on oivaltava, hän on nerokas siinä. Ja sen takia näytelmän nimi onkin Rohkea Tuomas, eikä Epäilevä Tuomas, koska hän on se opetuslapsi, joka niissä herkissä tilanteissa laukoo aika merkittäviä niin kuin lausahduksia, joita Raamatussa on. Et hän on ollut rohkea siinä, että hän haluaa Jeesukselta niin kuin tietää näitä asioita. Ja tämä tarina, tämä voisi olla Apostoli Tuomas myös näytelmän nimi, mutta kertoo siitä Tuomaksen uskon kasvusta. Ja se on niin kuin tämän päivän ihmiselle semmoinen, että mahtava niin kuin näytelmä myös, että mistä mun usko lähtee ja mikä on mun uskon määränpää, kuka se on. No milloin sitten kaiken palasten täytyy olla paikallaan ja milloin koittaa ensi-ilta Rohkealle Tuomaalle? 18.6. on ensi-ilta, juhannusviikolla. Odotan innolla. Mun täytyy tuosta pääsiäisestä vielä sanoa, että kun mä en ollut aikaisemmin nähnyt, siis kuvittelen, mä en ole nähnyt siis näitä Raamattokylän näytöksiä muuta kuin meidän työntekijäpäivillä sen. Tuula ja pojan, se oli tuolla Vivamo-salissa, mutta oli kyllä todella vaikuttavaa nähdä tämä koko prosessi ja teidän porukka ja kaikki lämpiöt ja puvustajat ja kaikki, miten niin kuin ison työn te teette ja miten vaikuttavaa tulosta saatte aikaa. Ja oli ihana nähdä, että täällä oli niin paljon ihmisiä. Se jotenkin voimauttui mua tosi paljon, että oli semmoista hyvää pöhinää täällä Vivamossa. Mutta siis siitähän ei kesäkausi ala. Kesäkausihan alkaa toukokuun puolivälistä, eikö vaan? Joo, alkaa. Siellä on tämä viime kesän uutuusnäytelmä, Salomen valinta. Ja se on myös mielenkiintoinen niin kuin syventävä pieni oppitunti Raamatun siellä Uuden testamentin puolella, että Zebedeuksen vaimon nimi oli Salome ja hänellä oli kaksi poikaa, apostolit Jaakob ja Johannes. Ja siinä seurataan tämän perheen kasvutarinaa myös siinä kohtaa, kun Jeesus tulee ja kutsuu nämä opetuslapsiksi, niin seurataan, että mitä tässä perheessä itse kukin tekee. Niin, ja henkilölle, joka et ole vielä nähnyt sitä näytelmää viime kesänä, niin kyllä lämpimästi suosittelen. Se on vaikuttava tarina. Myös se, että ajattelen, että kyllä Raamattukylä on aina onnistunut tekemään erilaisia Raamattuun perustuvia tarinoita ja niitä näytelmiksi, musiikkinäytelmiksi nimenomaan. Siellä on aina huikea musiikki. Tommi Kalenius tehnyt varmaan paljon. Kuka on säveltänyt nyt Rohkean Tuomaan musiikin? Rosa Nyman, minun vaimoni, on nyt jo pari näytelmän musiikit säveltänyt. Anna-Mari toivoo, että hän jatkaa tässä tehtävässä. Noniin. Mutta Tommi on ollut siis kautta historian alusta asti se säveltäjä. Joo. Joo. No sitten Elina, sä tuossa alussa sanoit, että puhuit siitä Vivamon niin kuin yhteisöllisyydestä, niin sitten ajattelen, että meillä on varmaan niin kuin huhtikuusta kerrottavana semmoinen tapahtuma, joka on ensi kertaa Vivamossa. Puhut sä Majataloillasta? Puhun Majataloillasta, jotka Majataloillat sulle Kemissä on tietenkin tosi tuttuja, mutta nyt saadaan Majataloilta myöskin Vivamoa. Joo, ja tämä oli jo sovittu ennen kuin mä tänne tulin. Mä oon tosiaan Kemissä, laitoin alulle Majataloillat ja niitä siellä 4-5 vuotta koordinoin ja emännöin. Ja ilokseni huomasin, että tänne oli sovittu tähän keväälle tosiaan Majataloilta ja siihen alle rukoustapahtumapäivä. Ja tässä koko päivässä on mukana sitten Jukka Jämseen, Ilkka Puhakka ja Simojoen Pekka, Majatalojen isä, ja on tosi upeeta. Aion tulla itsekin, vaikkei mulla ole siinä roolia, mutta ehkä mä jonkun pienen juontorepliikin voin sinne väliin heittää. Mutta joo, niin tosiaan on nyt ajatus sitten, että tai on päätetty, että syksyllä tehdään näitä Majataloja vähän enemmänkin, että mä oon kokenut sen tosi kivaksi semmoiseksi kans yhteisöllisyyttä tukevaksi konseptiksi. Ja tämä on nyt tämmöinen hyvä aloitus sitten huhtikuussa. Niin, ja tarkalleen ottaen huhtikuun 20. päivä lauantaina. Kello 13 alkaen se rukouksen majatalo tai rukouksen teemalauantai, voi sanoa näin myöskin. Ja sitten majataloilta kello 18.30. Sehän on siis ihan just. Sehän on ihan just. Kyllä. Tuu katsoa paikan päälle. Tulkaa ihmeessä, täällä voi tehdä tila tiukkaa, kun on tämmöinen kolmikko paikalla. Näin. No, mitä sä muuta nostaisit Vivamon kesästä, Elina?
Joo, no nythän mä tosiaan ensimmäistä kertaa olen sitten näkemässä tämän Vivamon kesän, ja ohjelma oli jo aika lailla tehty, kun mä tänne tulin, mutta siellä on näitä kuulemma erittäin suosittuja isovanhempien ja lastenlasten leirejä. Joku niistä on tämmöinen niin kuin kuvataidepainotteinenkin, ja mulla on sellainen käsitys, että ne on aina niin kuin aika lailla täynnä. Sitten on tietysti riparit pyörii, ja sitten on muutamia tämmöisiä niin kuin harrasteleirejä, muun muassa akryylimaalauskurssi on heinäkuussa, ja nyt toukokuussa on lintukurssi, se on ollut myös suosittu. Ja elämäni tarinat kurssi, Mari Vainio sitä vetää, ja siellä saadaan omaan elämään syventyä kirjoittamisen kautta. Ja no sitten meillä on tietysti Vivamon juhannus. Sitä pääsin itse myös vähän suunnittelemaan, ja siellä nähdään toki Raamattukylän näytelmä. Sitten meillä on Kristiina Brask tulossa konsertoimaan. Se tulee olemaan varmaan aika upea tehdä se teltassa, joka on tuossa aina kaiket kesät tuossa meidän niityllä. Ja itsekin on siellä mukana. Ja sitten meidän aika uusi työntekijä Satu Salo on myös siellä sitten Raamatun opetuksessa. Kuulemma nämä Vivamon juhannuksetkin on ollut mukavia. Onko sä ollut muutama ties niissä mukana, koska itse täällä viettämässä juhannusta? Mä oon aina ollut töissä täällä sitten. Mä oon melkein jokaisen juhannusaaton viettänyt. Mitä mä saan odottaa? Saat odottaa, keliä en ennusta, mutta se, että tänne tulee ihmisiä olemaan ja katsomaan ja viettämään aikaa. Toivottavasti me saadaan kokko. No niin. Se on ihan mahtavaa. Sitten meillä on teatteri, meillä on musiikki, meillä on luonto. Me ollaan ihan tuossa rannassa siis silloin siinä teltassa. Niin siellä on joku tämmöinen rantabasaarikin sitten, missä myydään, oliko se lettuja ja makkaraa. Että. Kyllä, joo. Aina rantatori siellä. Ja yhden unohdin sitten Haaviston Panu, meidän kitaristi, muusikko, tulee sinne myös laulattamaan rannalle illalla porukoita. Ja ai että, kuulostaa todella hyvältä. Kyllä. Mitäs muuta? Terhi, unohdaks mä jotain tärkeää sanois nyt, kun No sitten jos ajatellaan sitä alkukesää, niin tässä ei ole nyt Anna-Mari tuolta Lastenkylästä paikalla, mutta Lastenkylä päivät alkaa toukokuun lopussa, ja siellä on Pöllö yllättää -musiikkinäytelmä tänä vuonna vuorossa. Siellähän on sitten mummola ja vaariverstas ja kaikkea mukavaa. Luontopolkua ja eläinhahmoja. Oliko siellä joku köysiratakin? On. Meillä on tuolla semmoinen vaijerirata. Sun täytyy testata se. Okay. Niin, se kestää kyllä aikuisen painon kieltä. Kyllä. Sinne voi mennä. Ja kun puhutaan Lastenkylästä, niin kyllähän se on sitten elokuun puolen välin. Eli käytännössä täytyy täältä nyt vähän lunta. Taas 17. päivä elokuuta, niin muistaakseni 4. kertaa meillä on täällä lastenfestarit. Ja se on siis semmoinen tapahtuma, että se kerää tänne 200 ihmistä. Ison määrän lapsia, vanhempineen tai isovanhempineen. Kuulostaa tosi kivalta. Ja sitten siellä on se venetsialaiset. Mä tiedän, että siellä on Salmisen Jukka esiintymässä, mutta mitäs se venetsialaiset muuten on tarkoittanut? No siis venetsialaisethan tarkoittaa sitä, että siellä on raamattuopetus, lyhyt sellainen ennen konserttia, ja tosiaan tänä vuonna siellä on sitten Jukka Salmisen konsertti. Tulet syttyvät tuohon rantaan niin paljon kuin niitä silloin voi sytyttää, mutta siis tosi kaunista. Vietetään sitä elokuun kesäkauden päättäjäisiä. Ihanaa, odotan tätä kaikkea itsekin innolla. Ja se täytyy sanoa, että venetsialaiset lähti liikkeelle meidän yhden työntekijän, meidän kiinteistöhoitajan Pasin ideasta. Se on Pasin idea, ja on varmaan 4. kertaa venetsialaisetkin, jos noin niin kuin about muistan. No sitten Gospel-lattarit leiri, siellä on kans elokuussa. Virpi Nyman näitä leirejä on vetänyt. Mm. Ja kyllähän meillä on sitten myöskin parisuhdekurssi, viikonloppu on heinäkuun puolivälissä. Ja kyllä monelle ja monenlaiselle ihmiselle löytyy täältä paljon tekemistä. Aivan varmasti. Mm. No sitten syksystä. Haluatko Elina jotakin avata vähän, koska kaikki te Vivamon, Raamattukylän, Lastenkylän kummit, niin te tuutte saamaan Virkisty Vivamossa -lehden ihan sitten uunituoreen, painotuoreen tuossa toukokuun puolen välin paikkeilla. Ja siellä on tietenkin kaikki tämä kesä, mistä nyt vähän annettiin tämmöisiä makupaloja. Mutta sitten siellä on koko syksy aina jouluun saakka
ohjelmaa, niin haluatko sieltä jotakin avata? Sulla on ollut paljon uusia ideoita. No joo, niin sitä ollaan tässä just nyt parhaillaan koottu ja kohta saadaan sitten ohjelma taittoon. No ensinnäkin tosiaan nämä majataloillat, tai sanotaan teema lauantai majataloilta yhdistelmä tulee olemaan nyt semmoinen uusi juttu. Ja siellä tulee olemaan nyt sitten niissä teemalauantaissa sitten Raamatun opetusteemoja ja uushenkisyydestä puhutaan. Ja majatalovieraana tulee olemaan muun muassa Jukka Leppilampi, Hillel Tokatsier ja ketähän muita siellä nyt oli. Ja sit uutuutena mä oon nyt luonut tämmöisen keskiviikkokonserttien sarjan, eli jos nyt kaikki menee maaliin, niin saataisiin 5 konserttia kerran kuussa niin kuin keskiviikoille. Ja se on vähän tietysti semmoinen niin kuin uhkarohkeakin juttu, koska mä oon joutunut näille upeille artisteille lupaamaan, että kyllä saadaan talo täyteen väkeä. Ja vetoan nyt teihin, että tulkaa riemun rinnoin, koska ne on artistille sitten lippuriskikeikkoja. Mutta ehkä sitä myötä niin kuin haluaisin tänne niin kuin myös kutsua uusia ihmisiä. Et sinne on tulossa muun muassa Werneri Pohjola, Aki Rissanen Duo ja Arja Koriseva. Ja en ihan kaikkia nyt tässä vielä paljastakaan. No niin. Jätetään jotain salaisuudeksi, mutta paljastetaanko kuitenkin, että jo elokuun lopussa teltassa on Arjan konsertti? Kyllä, se me voidaan paljastaa. Muistanko oikein, 28. elokuuta? Kyllä se mun mielestä näin kuule oli. Mutta keskiviikkoilta joka tapauksessa ja tuolla teltassa. Ja sitten syksyllä on toki tulossa edelleen parisuhdekursseja ja taidepainotteisia leirejä. Siellä on joku semmoinenkin, mikä on niin kuin arkisin tai niin kuin viikolla, ettei kaikki sit sijoitu viikonloppuun. Että aivan varmasti monenlaista löytyy. Kannattaa ajoissa katsoa se ohjelma ja ilmoittautua mukaan. Niin ja kaikki nämä tiedothan löytyy siinä vivamo.fi tai vivamonraamattukylä.fi tai lastenkylä.fi sivustoilta. Mä pyysin teiltä vähän Matias ja Elina semmoisen jonkun rohkaisun tähän katselijoille, tähän loppuun, niin mitä ajatuksia teillä on noussut? Mitä haluaisitte jakaa? No mä voisin oikeastaan tästä nyt mun ihan tästä omasta niin kuin viimeaikaisista kokemuksesta siitä, miten mä oon kokenut, että Jumala on mun elämääni johdattanut ja tuonut mut tänne Vivamoon, niin jotenkin sanoa sen, että me voidaan luottaa siihen, että Jumalalla on suunnitelma meidän elämälle. Meidän ei tarvitse niin kuin joka päivä, joka viikko ja joka vuosi stressata. Se aikataulu voi olla hitaampi kuin mitä mä itse toivottaisin. Mäkin monta vuotta rukoilin sitä, että mä saisin olla päätoimisesti hengellisessä työssä. Ja toivoin myös, mä olin Kemissä 6 vuotta, että mä pääsisin takaisin Etelä-Suomeen lähemmäs omaisia. Mutta mulla ei ollut ihan semmoista niin kuin selkeää visioa, että miten se voisi olla. Mutta Jumala on siellä siirrellyt palikoita ja tehnyt omia suunnitelmiaan ja mä oon vaan niin kuin luottanut siihen, että mä tiedän kyllä sitten mikä se on. Ja kun mä näin, että tämä Vivamon johtajan paikka aukesi, niin ajattelin, että tämä se voisi olla. Et luotetaan siihen, että Jumala kyllä tietää ja johdattaa. Joo, ja mä sanoisin sen, että jokaisella ihmisellä on niitä lahjoja, että se... Että sä oot tänne tullut, niin sulla on ne lahjat, joita tarvitaan nyt Vivamon johtamiseen. Ja mä oon kanssa aitiopaikalla saanut niin kuin nähdä niitä ihmisiä, jotka niin kuin pääsee kukoistamaan, kun heitä tuetaan. Kun he jotenkin saa sen rohkaisun ja sen arvostuksen, että te olette hyviä ja taitavia ihmisiä. Niin sen mä oon nähnyt, että jokainen ihminen omaa taitoja ja lahjoja, joista ei itsekään tiedä, niin... Teillä kaikilla, sinä joka siellä oot, niin sulla on Jumalan antamat lahjat, niin sä voit ottaa ne käyttöön. Etsi seurakuntayhteyttä, tuu Vivamoon, tuu katso näytelmiä, osallistu kursseihin tai tuu Raamattukylään esiintymään, ota meihin rohkeasti siinäkin yhteyttä. Niin tämä rohkaisun sana sulle, että sä oot niin arvokas ja täynnä uskomattomia lahjoja, että käytä niitä. Tähän loppuun ei oikeastaan voi sanoa muuta kuin, että aamen. Kiitos, että katselit ja kuuntelit meitä tänään. Heippa. Heippa.